Pitkään aikaan ei kuninkuuskilpailussa ole ollut yhtä nuorta osallistujaa kuin on tänä vuonna. Mutta on siinä sellainen 6-vuotias, että oksat pois. Vitter, numero 6. Ravitalli Suuronen on kasvattaja, Swart Stable omistaa, Jalmari Swart valmentaja, Mika Fors ohjastaa ja Toni Mäntyniemi hoitaja Teknos yhteistyökumppanina. Antakaa nyt aplodit täällä aika moni miettiä. Mille nyt tuntuu? Ihan mahtavaa, että tämä on uskomatonta, mutta totta. Korjaa Jarno, jos olen väärässä, mutta teidät romaanit tunnetaan intohimoisina hevosmiehinä ja hevosihmisinä, mutta taitaa olla sillä lailla, että tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun Suomen hevosen historiassa ravikunnikallisen oma omistaja on romaani. Mitä se merkitsee teidän intohimollenne? Se on tosi kova juttu, tosi iso juttu, että sitä ei valtaväestö välttämättä tajuakaan, miten iso juttu se on meille. Että oikeastaan, niin, mitä meitä on joku 10 000 romaania Suomessa, niin kaikki on jollain tavalla hevosten kanssa. Jollain, jos ei ole itse, niin sitten on veri taikka sisko taikka isä taikka äiti. Että se on, niinku, se on kyllä meidän juttu. Kuninkuuskilpailun ensimmäinen osamatka, toinen yritys. Lähtö on hyväksytty ja hurja rynnistys kohti keulapaikkaa. Laukalla 2 Kamri rintamasta. Näin numero 3 Hullumies johtoon ja 4 Välähdys iskee rinnalle. Välähdys kaarteessa kärkeen ja Välähdystä haastamaan numero 5 Jokivarren Kunkku reipasta. Mennään kun Välähdys Ville Korjus vastaa. 3.500 tulee täyteen ja 4 Välähdys kärjessä vain 30,0 kolmas puolikas. 8 Suivikas puristaa toista rataa ja kolmatta rataa jyrää toissa vuoden kuningas numero 1 Köppinen. Se vetää perässään kohti kärkikahinoita numero 11 Elias Intomieli. 7 Marat toisessa ulkonavalla vapaata ja johtavan takana on tiiviissä pussissa numero 5 Jokivarren Kunkku. Sijalle 7 kurkottaa numero 6 Vitter. Ulkoa tulee 10 Metkutus ja näin kaadutaan loppukurvista maalisuun. Ja kärkeen on ruuhkaa. 4 rintama kohti maalia. 4 Välähdys, 8 Suivikas, 1 Köppinen, 11 Elias Intomieli ja Markku Hietanen ulkoa. Ja siunaa itses. Pohjalainen tuloo. Elias Intomieli kärkeen. Vitter kirii lujaa. Voittotaisto on mukaan. Ja se on lopulta tasaista. Ja voittajaksi kuninkuuskilpailun ensimmäisessä osalähdössä vahvistuu numero 6, Vitter. Tosiaan hevonen on meille, niin kuin voi sanoa, se on koko elämä. Että mä oon pikkupoista asti niin kuin, tavallaan elänyt hevosten kanssa. Ja niiden mukaan oltu ja menty. Ne on ollut jopa silleen, että joskus voi niin kuin isä sanoa, että hevosella pitää olla safkaa, vaikka meillä itsellä ei olisi. Kyllä tästä tietysti annetaan ihan valtava isot krediitit myöskin Mika Forssille. Eli voisi varmasti sanoa, että ilman Mikan täydellistä taktikointia ja pelisilmää ja ajosilmää ja kaikkea, niin paljon voisi olla saavuttamatta. No, mä myönnän sen, että esimerkiksi jos meikäläinen olisi istunut siihen pöydissä, niin ei olisi oltu lähelläkään sitä, mutta Mika teki täydellistä työtä. Ja sitten Mikalle kuuluu semmoinen kunnia, että se on osallistunut hevosen valmentamiseen ja aina, siis aina, kun mä oon soittanut ja kysynyt Mikalta, että haluatko sä nyt ajaa, siis valmentaa, niin se on ollut aina myötämielinen ja sanonut jopa silleen, että jos tämä olisi hänen hevonen, niin hän että saisi tätä kyydestä millään pois. Että jos on oikein huono päivä, niin Mika kun käy ajamassa tällä hevosella, niin se tulee aina hymyillen takaisin. Keulapaikan ottaa numero 2 Marat, rinnalle 3 Vitter ja 3.6 Hullumies. Ja nyt ravilla numero 4 Jokivarren Kunkku, mutta kärkeä perässä sen 50 metriä, Välähdys vielä enemmän. Hylätään 4 Jokivarren Kunkku, Jorma Kontio, syynä pitkä laukka, numero 4 hylätty. Ja taas tapahtuu. Johtavan perässä käynyt 3 Vitter nousee vetämään toista rataa. Avauspuolikas Maratin Pekka Korven tahtiin, 21.5. Puolimatkassa ollaan, hallitseva kuningas poissa pelistä. Valtakunta saa uuden ravikuninkaan tänä vuonna täällä Turussa. Kuka se on?
Siitä on vielä liian varhaista alkaa spekuloida, mutta nyt mennään mailin viimeistä takaa suoraan. Kaksi Marat edelleen kärjessä, eilisen osalähdön voittaja. Kolme Vitter vääntää rinnalla, kierros tulee täyteen ajassa 23.0. Kohti maalisuoraa tullaan siten, että numero kaksi Marat johtaa. Pekka Korpi ohjastaa ja rinnalla taistelee kolme Vitter. Mika Fors tämän takana vaanii. Seitsemän Kamri Tuomas Pakkanen, se on joku näistä maililla. Ja Kamri jälleen kolmannelle, sisärataa puolustaa kaksi Marat. Kolme Vitter toista rataa, Marat, Vitter, Kamri kolmantena ja keskeltä kärkeen Vitter, mutta Kamri tulee vielä maalikameran kuvaan, se on tasaista. Ja voitto on numero kolme, Vitter. Lähtö hyväksytään ja laukalle lankia neljä Kamri. Se on jälleen lyhyt laukka ja numero yksi Marat kiihdyttää kärkeen. Ulkoa iskee kimppu numero kuusi välähdyssä. Ensimmäinen lenkki alkaa olla täynnä ja se täyttyy välähdyksen ja Ville Korjuksen johdolla aikaan 25.5. Takasuoralle mennään. Runsaat 1700 metriä on vielä kuninkaallisen kilpailun viimeistä osalähtöä jäljellä. Ja viimeinen kierros edessä Metsämäen kuninkuuskilpailussa. Vitter jatkaa toista rataa neljäntenä ja nyt vailla vapaata. Maalisuora aukeaa ja välähdys johtaa. Sillä oli eroa Vitteriin 3,5 sekuntia. Kolmatta rataa tulee hallitseva kuningas, mutta enää 100 metriä hallitseva Jokivarren Kunkku tulee kamppailemaan päätösosalähdön voitosta. Sitten tulevat Köppinen, Suivikas, Vitter, Kamri. Välähdys voittaa päätösosamatkan, mutta onko Vitter Kunkku, se ratkeaa kohta. Välähdys ja Korjuksen Ville, Kotkan pojat. Lähdön 10 Fintac kuninkuuskilpailun kolmannen osalähdön voittaa numero 6 välähdys.